Se on päällä. Okei, Turku tuomiopäivät 2026, Daniel Viitikko, laji 2. Täällä on 20, 15 ja 20 tonko. Tietysti molemmissa päissä sama homma. 15, 20 ja sitten toastupar tanko-urheilija tossa ja tangon alta. Noin 160. Joo, reilusti etäisyyttä. Teipin tolla puolella pitää pysyä tangon kokoa. Päin maa. Katoinko ton tankapin tuolla? Joo. Joo, kiitos. Hyvä. Jäätävää. On kyllä kova aika sisällä. Okei. Hyvä. Eli 2 ja 4 ja siitä eteenpäin. 8 minuuttia tsemppiä ja tuossa pitää pudota sen. Kunnolla aina hakeinen messille sillä eikä tyhjällä keltoa sinne. Joo. Ähisellä. Tuosta näkyy. Tää varmasti vielä kellon. Teemme hukkoon. Kello näkyy hienosti. Tämä on hieno. Kyllä näkyy. Hyvä, että saat tossa kyllä erittäin. 3, 2, 1. Yes, ja 2 power clean. 1. 2. Ja 14 paino. 1, 2, 3, 4. Yes. Hyvä. Sitten 4 clean. 1. 2. Komeasti tulla. 3. 4. Sitten 8. Toistumaan. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Hyvä. Hyvä. Sitten 6 kertaa. 1. 2. hyvä hienosti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Erinomaista työtä. Hyvä. Sitten 8 kovaa. 1 kerrallaan. Hyvä haki ja mennään. 1. 2. Upean näköisiä. Omalla lailla vaan. 3. 4. 5. Erinomaisia nostoja. 3 vielä.
6. 7. Hyvä. Viimeinen näin. 8. Hyvä. Sitten 16 toistoa. Suosittelen piirtämään. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hyvä. 9 tehty. 7 jäljellä. Sitten mennään. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Hyvä. Loistava. Hienoa. Sitten 10. 1. Välentää hienosti. Hyvät aikataulut. 2. 3. 4. Saman näköistä. Samalla lailla vaan. 5. 6. Ja kiinni. 7. Ja kiinni. 8. Ja kiinni. Nyt vaan pidä tiukalla. 9. Ja yhtenä. 10. Erinomaisesti. Hyvä. Sitten 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hyvä. Ja sitten uusi sekki. 12 puuttuu. 6, ok. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hyvä. No just täydellinen, kun jää sama puolitoista viisasta, teet tänään enemmän. Yes, ja viimeinen 6, sit saman tien tampoon kiinni. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yes. Nyt puolitoista lisää. Nyt tehdään enemmän. Yes. Hyvä. 1. Loistava. Anna mennä vaan. 2 tulee jäätämään hyvin. Anna mennä vaan. Nyt ei tarvitse säästellä. Anna mennä vaan. Kyllä. 3. Erittäin. Ja minuutti aikaa. Tulee paremmin. Anna mennä vaan. 4. Nyt vaan taistellaan. 5. Hyvä. 45 sekkaa aikaa. Pane näin hyvin. Anna mennä vaan. 5 tehty. 6. Saman tien kiinni. 35 sekkaa. Nää on kaikki kotiin päin. 7. Hyvä. Ja uudestaan. Uudestaan. Joo. No mennä vaan. 8. Vielä kerkeet 23. Anna mennä. 15 sekkaa. Anna mennä vaan. Kerkeet tekee 2 vielä. 9. Yes. Ja hyvä ote ja viimeinen kytki tehdään. 10 sekkaa. Anna mennä. Hyvä. 10. Yes. Hyvä. Loistavaa esitys.
Parani, joo. Ja voitti kaverinsa yhdellä. Velimeeleksi kyllä. Hyvä. Hyvä. Tosi hyvä. Kun sitten ensi viikonloppuna tekee uudestaan, niin tietää, että pitää 100 toistoa saada, kun nyt on 92. Oliko se Katia saatu viimeksi? Nimellä on ihan helvetin hyviä nämä kaikki nimet. Kyllä, että kyllä 8 kierroksella niin joutui keskittyä. Teki se 20.